Moi, mä oon Jake, mä oon englanninkielen aikuiskoulussa. Tänään tehdään taas läksyt ennen treenejä ja tässä on mun uusi I Love New York-kuppi. No ensimmäinen sana on fancy. Fancyhän on totta kai hieno. Jos joku on todella fancy, niin se on todella hyvä hieno. Jaakko. Totta kai mutta taas helpot pois. Eli turisti on tourist. Sounds oikein. difficult. Sounds difficulthan on se, Onks Jaakolla joku lukuhäiriö? että se meinaa, sehän on vähän niinku, että ääni on loistavaa. Sounds, että miltä se kuulostaa, millainen soundi on, niin sounds difficult on tavallaan toi, kuulostaa herkulliselta. Serious. Voisi olla vaikka... Jaakko, sano jotain piristävää. Special of the day, niin se on päivän annos. Patrines vois olla vaikka nälissää. Ei. Eli tavallaan sille, oh my god, mä oon niin patries. Mä lausun nää kaikki. Adult. Fancy. Pastries. Serious. Sounds delicious. Special of the day. Starving. Tourist. Clothes. Wear. Täydellinen fluet-enkku. Adult. Tosi vaikeeta. Adult on vakava. Tavallaan tilanne on nyt tosi adult. No clothes mä heitän vaatteisiin. Ja mä heitän leivonnaisiin. Serious on leivonnaiset. Nyt on kyllä pakko sanoa, että tää oli oikeesti tosi No joo, ihan NT Jaakolta rehellisesti.